No niin, morjesta vaan. Täällä sitä taas ollaan. Ajattelin, että mihinkä tuossa osittain tuosta keskustan kuvausta menisi, mutta täällä sitä ollaan. Pienen äänten hautausmaa vai mikä tää on. Nyt olisi sitten tarkoitus jatkaa tästä veisusta, nirvasta eteenpäin. Että tervetuloa matkaan.
Ah niin, tässä sitä ollaan. Istutaan tämmösen liukuriutun alun. Taitaisi olla vähän liian vanha tämmösen homma. Niin. Tossa on toi oikeestaan toi, mikä näkyy, niin oikeestaan se tunnusmerkki toi takki. Mä muistan, kun mä olin ittekin takissa. Mitähän se olisi vuonna 90? Oliko se nyt 6 vai 7? Mä kävin ATK-tunnella tuo, missä äsken oli toi Nirvan juttu. Joo. En vaan löytänyt sitä, millä entisen ystäväni tai kaverini autolla joskus ajelin rässin siinä. Ei löytänyt sitä sellaista hiekkaista parkkipaikkaa. Olisiko se sitten toi, missä noi tuossa täällä puiston lähellä toi parkkipaikka, niin olisikohan se ollut se, missä mä vedin oikein tuhetta ja satama oikein rässin siinä. Mä muistan, kun se oli kesäaikaa, niin helikattiko se hiekka pöllys kamalasti, mä rässin siinä. Joo. Että tuli vähän semmoistakin kerrottua tässä välillä. Joo, ilme on ihan kivan tuntunen tässä, kun on, että näin. Mutta jatketaanpa sitten eteenpäin.